Sepä saattaa olla, että sunnuntain iltapalaksi ja kyllä sitä varmaan jää vielä maanantain aamupalaksikin, niin on ilmainen perhepizza listalta. Tämä kanta-asiakaskortti on nytten niin kuin täynnä. On siinä jokunen leima. Siinä on tosissaan numero 40, ilmainen perhepizza listalta. Ja. Noin nyt näkyy tossa niin pienellä, mutta toihan se on. Supersalaami. Hyvin näkyy, eikö näykki? Kumminkin. Supersalaami on semmonen erittäin hyvä pizza. Salaamia, kebablihaa, kinkkua ja aurejuustoa. Kyllä. Tämmöinen pikainen ja pienoinen pätkä tähän sunnuntai-iltaan.